Globalisaation talousvaikutukset. Kansainvälistyneessä taloudessa koko kansantalous on kiinteässä vuorovaikutuksessa muiden maiden ja kansainvälisten markkinoiden kanssa. Talouden avoimuus ja kansainvälinen vaihdanta luovat mahdollisuuksia hyvinvoinnin lisäämiseen. Nykypäivän globalisaatiossa maailmanlaajuinen vaihdanta ja kilpailu näyttävät kaventavan talouspolitiikan vaikutusmahdollisuuksia ja lisäävän markkinavoimien valtaa ja eriarvoisuutta. Globalisaatio on seurausta tavarakaupan ja rahoitusmarkkinoiden vapautumisesta sekä informaatioteknologian valtavasta kehityksestä. Nykyisin globalisaatio alkoi kansainvälisen tavarakaupan kasvulla, eteni yritystoiminnan suurempaan liikkuvuuteen maasta toiseen ja saavutti nykyisen laajuutensa, kun rahoitustoiminnan säätelystä luovuttiin. Pääomien vapaa liikkuminen maasta toiseen on perusedellytys yritysten kansainvälistymiselle ja tuotannon siirtymiselle edullisempiin maihin ja lähemmäksi tärkeitä markkinoita. Globalisaatio vaikuttaa monin tavoin myös valtion ja kuntien talouteen. Suomessa ja muissa Pohjoismaissa julkinen talous on useiden vuosikymmenen ajan ollut tärkeä palvelujen tuottaja, työllistäjä ja taloudessa kertyvien tulojen uudelleenjakaja. Avoin kansainvälinen kilpailu ulottuu nyt myös verotukseen, mikä vaikuttaa laajalti julkisen talouden ylläpitoon ja mahdollisuuksia vaikuttaa tulonjakoon. Kun pääoma, työvoima ja yritystoiminta liikkuvat eri maiden välillä, valtio ja kuntien mahdollisuudet kerätä verotuloja ovat rajoitetut. Oman maan talouspolitiikkaa ei silti ole menettänyt merkitystään. Kansainväliset yritykset eivät päätä yritysten sijaintia vain matalien palkkojen ja kevään verotuksen perusteella. Tärkeä tekijä on myös taloudellinen vakaus, osaava työvoima ja ostovoimaisten markkinoiden läheisyys. Globalisaatio ja avoin kansainvälinen kilpailu kärjistävät kehityseroja. Yritystoiminta keskittyy yhä suurempiin yksikköihin, jolloin pienyritysten kilpailuasema vaikeutuu monilla aloilla. Suomen alueellinen kahtijakautuminen tapahtuu menestyvien kasvukeskusten ja taantuvien syrjäseutujen välillä. Yritystoiminta siirtyy hyville seuduille, missä se on kannattavaa, ja ihmiset muuttavat työn perässä sinne, missä on menestyviä yrityksiä. Voimakas muuttoliike nostaa keskuksien asuntojen ja vuokrien hintoja, mutta samalla jarruttaa kasvukeskusten kehitystä. Aluekehitykseen vaikuttaa myös elämänlaatu. Suurissa kaupungeissa voi olla paljon sosiaalisia ongelmia. Julkisen vallan tehtävänä on tasoittaa aluepolitiikalla kehityseroja. Muutokset ovat parhaimmillaan melko hitaita. Talouskasvullakin on rajansa. Talouskasvu nimittäin kuluttaa uusiutumattomia luonnonvaroja ja tuottaa runsaasti jätettä. Tästä onkin koitunut kansainvälinen ongelma. Kestävä kehitys edellyttää, että ihmiskunta ei saa käyttää uusiutumattomia luonnonvaroja nopeammin kuin niitä korvaavia vaihtoehtoja pystytään kehittämään, eikä uusiutuvia luonnonvaroja saa käyttää nopeammin kuin ne pystyvät uusiutumaan. Myöskään saastepäästöjä ei saa tuottaa enemmän kuin ympäristö pystyy käsittelemään. Ympäristön kestokyvyn ja jatkuvan talouskasvun välistä ristiriitaa voidaan lievittää lisäämällä tuotteiden ja palveluiden hintoihin niiden tuottamisen aiheuttamat ympäristökustannukset. Talouspolitiikan rajallinen valta. Globaalissa taloudessa kansallisilta poliittisilta instituutioilta on siirtynyt vaikutusvaltaa monikansallisille suuryrityksille. Tämän takia
politiikan päättäjien on vaikea huolehtia kaikista verovaroin tuotettuista palveluista. EMUn mukana tuoma rahoitusmarkkinoiden vakaus on tasoittanut talouskehitystä, mutta suhdannevaihtelut ovat jatkossa edelleenkin jyrkkiä. EMUn yhteistä korkotasoa ei voida muuttaa, vaan maiden on sopeuduttava EMUn määräämään tasoon. Korkotaso määräytyy koko EMUn talouskehityksen perusteella sekä euron arvoon suhteessa muihin valuuttoihin. EMUn ja Euroopan unionin tavoitteena on verotuksen osittainen yhdenmukaistaminen. Tässä on lista maailman suurimmista yhtiöistä.